Mene. Elä vähän enemmän. 2.3 kuulostaa paremmalta palmun alla. Apollo-matkat hoitaa. Lakkoilen, siis olen, sanoi vanha paperi torakka Jouko Ahonen jo aikanaan. Tätä ohjelmaa sen sijaan lakon takia ja juuri siitä syystä tehdään jälleen esimiesvoimin. Olemme täällä kärsimässä, jottei muiden tarvitsisi. Tervetuloa jälleen mukaan. Lakko tai ei, 23 minuuttia tulee joka saamarin päivä. Solidaarisessa hengessä. Jotain outoa tapahtuu sukupuolten ihmeellisessä maailmassa. Nimittäin poikien ja tyttöjen arvomaailmat on kehittyneet viimeisenä vuosina varsin eri suuntiin. Tämä mystinen ilmiö havaitaan eri puolilla maailmaa, kertoo Financial Times. Mitä ihmettä nyt taas, ihmiskunta? Kysymme tätä tänään ja huomenna. Teemme yksinoikeudella Podimolle ohjelmaa. Siinä aiheenamme sähköautoilu. Kuuleman mukaan Lapissa ihmiset vaihtaa takaisin dieselsyötteeseen. Mitä helvettiä on kysymyksemme huomenna Podimossa. Ota linkki haltuun tuosta alta, saat parhaan mahdollisen diiliin ja kuitenkin haluat katsoa meitä myös perjantaina ja lauantaina. Tee hyvin. Tämä seuraava juttu saattaa nipistää hieman. Pitääkö mun nipistää itseäni tajutakseni, että mä olen tässä? Tämä on vähän niin kuin lääkärille, jos sanotaan, että tämä saattaa nipistää, niin saattaa tuntua vähän. Miksi sulla on sadistinen ilme samalla, kun sä sanot sen? No ehkä enemmänkin jopa masokistinen. Vuosi oli 1994 ja Suomi ei ollut vielä EU:ssa mukana. Alexander Kai-Göran Stubb sen sijaan oli tuolloin taiteilijauransa aloitteleva märkäkorvainen opiskelija, joka tiesi tosi paljon EU-asioista. Siis tosi paljon. Ja kuten yleensä elämässä, jonkun on näytettävä tietä. Katsotaan pätkä Yleisradiosta vuodelta 1994, missä tiettävästi Alexander Stubb tekee ensi esiintymisen. Puheenvuoro miehelle Euroopasta, eli Alexander Stubb. Kiitos. Joo, ehdottomasti mä olen sitä mieltä, että kun me katsotaan ensin etäsopimusta, me katsotaan meidän EU-neuvottelusopimusta, niin tässä tulee olemaan sitä jätkä, joka on Amerikassa vaihdossa, niin kukaan ei. Jumat sukka, että on tyylikäs jätkä. Eri ja jäätävä itsevarmuus. Se ei ole kadonnut mihinkään. Sinusta tulee lähinnä jargonia, mutta hyvin tietäväisellä otteella. Se kyllä voittaa minut puolelle heti, kun joku näyttää siltä, että se tietää enemmän kuin noin kalkkikset siinä studiossa. Jotka on vähän kuin halolla päähän lyötyä, niin ihmettelee tämmöisiä perunanaamaisia suomalaisia ihmisiä, kun täällä on tällainen keikari heidän keskuudessaan, joka ei melkein anna suunvuoroa muille. Kassos vaan. Tämä on se painajainen sieltä 80-luvun lopusta, jossa jupit hallitsivat maailmaa ja Stubb on ilmeisesti painut sitten muualle Suomesta karkuun lamaa ja tietysti suojelemaan omaa identiteettiään aitona juppina. Tämä on hyvä, kun sanoit, että on juppi homma, kun aina omassa päässä on sellainen niin kuin harha, että vuosikymmenet vaihtuu niin kuin veitsellä leikata. Että olkatoppaukset jäi sinne 80-luvulle ja 90-luvulla oli sitten grunge-musiikki ja Nirvana soi ja näin edelleen. Niin. No ähäkutti. 94 on vedetty vielä ihan juppikledjuissa ja hyvinkin alleviivaten sitä, että tullaan vähän niin kuin omasta mielestään ehkä paremmista piireistä. Et hän käytti vielä tuota taiteilijan nimeä CG, joka niin omalla tavallaan lisää semmoista tsaarillista loistoa tuohon jo valmiiksi hienonkuuloiseen suomenruotsalaiseen nimeen. Niin. Ketä muita Alexander Stubbeja oli niin paljon, että piti nämä välikirjat ottaa mukaan niin kuin erottuakseen joukosta? Herää kysymys. Ja sitten hassua tässä on se, että siis Göran Stubb, niin mun käsityksen mukaan ei he ole mitään aatelisia missään nimessä ollut. Eli eikö tämä niin kuitenkin tällaista niin kuin ylempää keskiluokkaisuutta tässä perheen taustoissa? Muistatko niin, oikein? En ole siltä vaan perehtynyt, mutta yleensä yläluokan herrat eivät valmenna jääkiekkoa. Se keskittyy ehkä johonkin muihin lajeihin sitten toi harrastuneisuus. Ehkä se tulkita ihan oikein, mutta nimi on Enne, ja jos nimeää lapsensa oikein tai väärin, niin se saattaa joko silottaa tietä tähtiin tai sitten vaihtoehtoisesti asettaa pieniä hidasteita, vauhtihidasteita. Niin mun mielestä niin Stubbia on siunattu sekä edustavalla ulkonäöllä ja sitten hyvällä nimellä, ja hän on jollain tavalla nuoresta pitäen ollut hämmästyttävän vakuuttava. Ei hajuakaan, että tietääksä yhtään, mistä tuossa puhuu. Mm-hmm.
Beach Boysia on kyllä kuunneltu, se jotenkin näkyy tuossa, siinä on sellainen rento Amerikan puristus. Ja täytyy sen verran sanoa, että okei, tässä me ilkutaan, mutta jos nyt mennään taakse ja katsotaan, miltä esimerkiksi allekirjoittaneet no, näytti vuonna 1994, niin ei puhuta siitä. No, eli, mitä mä tarkoitan? Eli kyllä tässä tuleva presidentti on säilynyt siinä mielessä ihan helt okei. Okay. Ja sitten jos nyt positiivisena nuottina, niin on varmaan sellainen hetki, kun joku menee X-Factorin lavalle ja laulaa luikauttaa sitten aarian korkealta ja kovaa, ja jengi pysähtyy miettimään, että on tämä kyllä uskomaton lahjakkuus. Niin noilla on varmaan tuossa noilla aikuisilla tuossa huoneessa sellainen fiilis, että joko tämä on niin kuin ärsyttävin tyyppi, mitä mä oon ikinä nähnyt, tai sitten tällä kundilla on talenttia, että se on lahjakas ja kyvykäs tyyppi, koska se aika pitkälti täyttää tuon ilmatilan puheellaan, vaikka siellä on muun muassa Elisabeth Rehn, joka oli tuohon aikaan kuitenkin, ymmärtääkseni, en tiedä oliko just 94, mutta puolustusministeri ja presidenttivaaliehdokas, ja ikään kuin kyllä. Natsat oli niin kuin kenraalin tasoa, ja sitten sulla on tämä 26-vuotias opiskelija, joka tulee vaan vetelee ihan pokkana. Kyllä, ja ei häviä yhtään Lillanin karismalle. Siinä mielessä jännä juttu, ei, sanotaan näin, että hän on vanhentunut edukseen, mutta kyllä tuossa niinku selkeästi sellainen suoraselkäinen koulukiusaaja näkyy, koska jos me muistetaan, niin Alekshan on kertonut itse, että hänellä on tämä koulukiusaus tausta. Niin hän on kertonut siitä niin, sitten. Joo. Jos nyt vielä kerran otat tuon Lärvin tuohon kuviin, niin eikö toi on niinku, tuossa nyt on vähän sellaista, siis jos tuon näköinen jätkä ei huomauttele sulle välitunnilla, että Otetaan tämmöinen pätkä, missä näkyy vähän se edellinen puheenvuoro, niin siinä näkyy se kontrasti, kun kaikki on tullut kuin suoraan Neuvostoliitosta kahisevissa keinokuituisissa vaatteissa. Ja sitten tulee tämä yksi kolli, jolla on mittatilaus puku päällä. Mm-hmm. Erittäin suuri kontrasti. Ja täytyy nyt sanoa, että kyllä niinku tavallaan aika paljon myös dikkaan tuosta röyhkiä. On sitä pakko dikata. Kalervo ei nyt tiedä, mikä hänen iskeä, mutta on se kova. Sieltä tulee CGS-tubi. Ei parta kasva. Tiedä, kasvaako vieläkään, kun ei se kuulemma pahoille kasva, mutta ei ainakaan tuossa ei varmaan. Ei tarvi. Joo, mutta ei mitään. Siis onnea vaan kaikille niille, jotka pääsee Stubikassa tekemään töitä. Kohti toista kierrosta, ystävät. Muistakaa äänestää. Joo. Semmoinen juttu tässä muuten vielä. Mä ajattelin, että ehkä me otetaan muutama sana vielä kevyen kaupallista, ja sen jälkeen mulla on sulle yksi tuommoinen bonussuolapala ennen kuin mennään päiväaiheeseen. No sehän vaan maistuu. Mm. Me tiedetään, että löhölomailu on kivaa lomailua, mutta sitäkin kivempaa on sellainen lomailu, jossa tämä löhöily yhdistyy aktiivisuuden tuottamaan hedonistiseen nautintoon. Nautiskeleva sporttiloma on mainio keksintö. No niin, ei tässä tarvitse pelkästään löhöillä aurinkotuolissa. Näkyykö tämä tarpeeksi hyvin? Ei tarpeeksi hyvin vielä. Mutta siis tämä tuoksuukin vähän sellaiselle, tiedätkö, niin kuin yhdistetylle sportille, että aurinkorasvalle. Siinä vähän aurinkorasvaa. No, siinä ehkä sitäkin. Mutta se on joku myskinen tuoksu, etkä se vaan joo. No se on muu ominaistuoksu, mä en voi sille mitään. Maskuliininen kainalo hiki. ei, pois se minusta. Mutta siis tämä nyt ehkä vähän pistää, niin kuin toi Stubin pätkä äsken, mutta tällä hetkellä tuo maailmassa on sellaisia paikkoja, missä voisi paita hihasilteen hengailla tälläkin hetkellä. Oli sun lajisi sitten uiminen, juokseminen, surffaus, golf, padel tai tennis. Apollo-matkoilla on tarjota just sun tarpeisiin räätälöity valmis matka. Hintaan sisältyy täydellinen kauhun tasapaino pulssia laskevan, rentoutumisen ja sykettä nostavan tekemisen välillä. On se siistii. Löhöillä aurinkotuolissa, sitä kaikki tarvii välillä, mutta ehkä vielä parempi on se, että jos nyt iltapäivällä sitten harrastaa jotain sporttiakin siinä, niin pysyy tietysti niin kuin mielivetreenä. Nyt olisi aika tarkistaa linkki tuosta alta. Ja kirsikkana kakun päälle saatte kauniin päivetyksen. Mm. Se on hyvän näköistä. Apollo-matkat, mä en tiedä tuliko se jo selväksi, mutta on aktiivilomien ykkönen. Se on Jetsulleen näin. Sitten suola palaan, olkoon se enemmän suolainen kuin makea, niin kuin meillä päin nautitaan. No mä toivon, että tämä on sun mieleen. Nythän on niin, että sä tiedät, ihmisille tulee välillä mielitekoja kesken työpäivän. No näin on. Ja jos satut olemaan rekkakuski, joka ajelee tuolla preerioilla, niin se voi olla, että se sipsipussi siellä. Se on jossain takana, pitäisi ehkä ottaa vyöveke. Otetaan vyöveke ja otetaan. Ei, kaikki on ok, ei mitään, haldataan, ei kun oho, ei kun ei.
Joo. Rekka katolle! Sanotaan, että tässä vaiheessa tiedät olevasi loman tarpeessa. Kyllä. Viimeistään, kun saat ylösalasin siellä. Ehkä kannattaa korvata sipsien syöminen nyt sitten vaikka padelin pelaamiseen, koska tota lopputulosta kukaan ei halua. Joo. Se on inhoittavaa, kun peilisolut aktivoituu, kun sitä on empaattinen ihminen, vaikka ei oikeastaan haluisi olla. Niin sitten sitä rupeaa myötäelämään toisen kauhuja. Ja se sitten välillä tulee ulos nauruna, mikä ei kyllä käy yhtään järkeä. Ei, mutta me ollaan sellaisia, kun humretaju on sysimusta, niin ei voi vaatia enempää. Mennään sitten tähän päivän itse epistolaan. Nyt niin tytöt ja pojat ovat joidenkin tietojen mukaan non-existent, koska kaikki ovat mitä sukupuolta haluavat olla ja ei pitäisi tehdä sellaisia karsinoita lainkaan, mutta sitten on tämä toinen maailma, jossa edelleen vanhaan malliin ajatellaan, että on sukupuolia kaksi ja ne eroavat toisistaan. Ja tämä aihe on kutkuttava senkin takia, että tässä on suflailtu aika pitkälti sukupuolia keskenään siltä tavalla, että on vähän häivytetty sukupuolieroja. Esimerkiksi varhaiskasvatuksessa ja ollaan pyritty eroon siitä sellaisesta pinttyneestä ajatuksesta, että pojille sinistä ja tytöille pinkkiä. Ja on se siis tietyllä tavalla fresh, että kyllä sellainen niin kuin stereotyyppinen ajatus, missä kaikki pelaa lätkää ja sitten naurettaan, niin on se siis on se vähän douche, että tietyllä tavalla mä ymmärrän myös sen puheen, että okei, että kaikki ei ehkä pidä niputtaa ihan samaa kanssa. Niin ja siis ihanaa, että ei olla enää 90-luvulla, missä tuo Alexander C.G. Stubb äsken oli, koska siis oli varmasti ahtaampaa olla ja näin edelleen. Siis ihan kiva, että kaikki saa olla just sellaisia kuin haluaa. Mutta nyt omituista kyllä sen seurauksena, että kaikki saa olla nykyään enemmän sitä, mitä ne haluaa, niin tyttöjen ja poikien vektorit ovat lähteneet viimeisen 6 vuoden aikana osoittamaan aivan eri suuntiin. Mitä tulee tähän sijoittumisen arvokartalla konservatismin ja liberalismin, tai puhutaan ehkä progressiivisuudesta, niin niiden väli? Joo. Ja tämä on nyt vaan uusi nimi kaikille tälle, mitä mekin ollaan tässä ohjelmassa puhuttu 3 vuotta. Kauppalehti kirjoitti siitä otsikolla, nuorten miesten ja naisten välille repesi ideologinen kuilu. Kukaan ei tiedä miksi, mutta ennen kuin mennään tähän artikkeliin, niin otetaanko Amerikan käppyröitä? Otetaan Amerikka. Täällä näyttäytyy aika hyvin täällä Financial Timesin jutussa. Eli aikaisemmin ollaan vähän oltu niin kuin lähempänä toisia, mutta sitten on ampastu sillä tavalla, että tytöt, eli alle 30-vuotiaat, voidaan ehkä puhua naisista, mutta tässä yhteydessä nyt on haluttu käyttää tyttöjä ja poikia siksi, että sillä alviivataan sitä, että on kyse nuorimmista, niin näistä nuorista naisista on tullut kovastikin progressiivisia ja sitten samaan aikaan miehet on tehneet tämmöisen konservatiivisen käänteen. Ja mikä tässä on nyt hämmästyttävintä? On se, että tämä vaikuttaa kansainväliseltä ilmiöltä, joka ei rajoitu ainoastaan Yhdysvaltoihin, Suomeen tai länsimaihin, vaan itse asiassa kaikkein radikaalein vastakkainasettelu ja railo sukupuolten välillä näyttäisi olevan Etelä-Koreassa. Jossa Janet Jackson on edelleen muodissa ja kaiken musiikin pitää kuulostaa ysäriltä. Se on kuulemma tällainen menestysresepti, jos Etelä-Koreassa haluat jotain. Pojat ovat kauniita, tämä K-pop-ilmiö on ihan valtava. Juu. Siinä on niinku, vähän niin kuin poikabändit, oli 90-luvulla. Niin sitten Backstreet Boys, joo, Korea-versiona. Exactly. Eli tämä on tuntuu olevan Etelä-Koreassa sille yksinkertainen on kaunista. Mutta kun katsoo noita muita maita, siinähän oli Saksa ja siinä oli Yhdysvallat ja sitten Iso-Britannia, niin kaikkialla tosiaan huomattavissa tämä sama vähän lievempänä. Ja hei, mainitaan myös, että myös Kiinassa, joka tuskin on samojen populaarikulttuuristen ilmiöiden kasvattama se väestö siellä, niin näkyy tämä ero. Ja Afrikassa, esimerkiksi Tunisiassa, näkyy ihan sama käänne. Eli ihan kuin olisi vesijohtoveteen globaalisti lisätty jotain sellaista ainetta, mikä tekee tytöistä ja pojista kovin erilaisia, mitä tulee nyt tähän arvopohjaan. Ironista on se, että jos ihmisten annetaan vapaasti valita esimerkiksi työpaikkoja tai alaa, jolle he kouluttautuvat, niin meillä Suomessa lienee yksi maailman niin kuin parhaita kokeilumaastoja tähän. Meillä tytöt saavat hakea dippainsiksi ihan niin paljon kuin sielu sietää, ja toisaalta pojat sairaanhoitajiksi, jos ajatellaan nyt tätä perinteistä jakoa. Et meillä ei ole sellaista, meillä ei ole yleensä pakko tehdä esimerkiksi
perheen selviytymisen eteen jotain sellaista duunia, mitä itse haluat tehdä. Ja nyt sitten ideologiset lasit linsseillä ihmiset on ajatellut, että tämä vapaus mahdollistaa sen, että sukupuolten erot hälvenee ja kaikki kohtaa jossain keskivälissä. Ikään kuin median ihminen on sellainen, jolla on niin kuin 50-60 vähän niin kuin maskuliinisia ominaisuuksia ja feminiinisia ominaisuuksia. Ja arvomaailmassa luulisi, että tämä näkyy, mutta kutti, Suomen tuloksethan on ollut just hyvinkin päinvastaisia. Juu, ei se tunnu silti vetävän. Meillä ei ole puolet lähihoitajista, puolet sairaanhoitajista miehiä tai edes sukupuolta muu. Ja sitten sama tuolla Polilla, että aika hiljasta se kuitenkin sitten on insinööreissä. Ja Pohjoismaita on käytetty esimerkkinä tästä kehityksestä, joka on havaittu jo yli 10 vuotta sitten. Ja nyt näyttää, että muu maailma on seurannut perästä. Eli sama kehitys ilmenee nyt tässä Financial Timesin siteeraamassa tutkimuksessa, joka oli muistaakseni Stanford Universityssä toteutettu Alice Evans-nimisen tutkijan toimesta. Eli jostain syystä sukupolvi Z näyttää toteuttavan aika laajassakin mittakaavassa just tätä ilmiötä, että silloin kun on mahdollisuus valita, eikä ole niitä sortovia rakenteita, jotka tunkisi esimerkiksi tyttöjä ahtaisiin lokeroihin ja pakottaisi pojat valitsemaan jonkun miehekkään ammatin. Niin, tai jos mä sanon vielä tähän välifiilinä, niin jossain maassa, let's say Intia, niin mä voisin hyvin kuvitella, että naisilla on aikamoinen paine pyrkiä esimerkiksi perheen ainoina lapsina johonkin sellaiseen duuniin, mitä välttämättä he itse haluaisi tehdä, joka saattaa olla niin kuin perinteisesti miesvaltainen, jos siitä saa paremman korvauksen ja se pystyy ruokkimaan koko perheen. Niinpä, ja sitten jos otetaan joku tämmöinen afganistanilainen pastukulttuuri, sehän on jännä kulttuuri, niin kato sitten okay. Talebanien johdolla, niin tytöt ei oikein saisi käydä koulua, niin sitten sinun on hirveän vaikea, kun päätyy dippaan siksi, jos sä et oikein oppinut lukemaan. Sitä ei oikein vissiin internetin kirjekurssilla ihan tuosta vaan vetästä. Mutta näissä kehittyneissä maissa, kuten Etelä-Korea, Yhdysvallat, Saksa, Iso-Britannia ja Suomi, niin tätä estettä ei ole. Ja Kauppalehti tästä kirjoitti ja kiinnostavasti nosti esiin myös sen, että miten tämä ilmenee ihan suomalaisessa ilmapiirissä liittyen presidentinvaalien ensimmäiseen kierrokseen. Kyllä, nuorilla oli kaksi suosikkia, eli oikeisto-konservatiivinen Jussi Halla-aho ja vihreä liberaali Pekka Haavisto. Ja Halla-aho sai kannatusta massiivisesti enemmän miehiltä ja Haavisto oli sitten naisten keskuudessa suositumpi. Nuoret naiset on miehiä liberaalimpia, vasemmistoon samastuvia, vähemmän isämaallisia ja ympäristöarvoja korostavia, tässä jutussa todetaan. Vielä vuonna 2010 nuoret naiset olivat miehiä isämaallisempia. Meidän sukupolvi oli se ihan vätyssukupolvi. Mutta nyt tilanne on kääntynyt toisinpäin. On tämä erikoista, mutta kyllä mä sanon, että tämä on niinku havaittavissa ihan pelkästään näiden sosiaalisten medioiden ympäristöissä. Esimerkiksi tämä YouTube, missä me nyt ollaan, niin täällä on vahvempi miespainotus, Instagramissa sitten vahvempi naispainotus. Tuntuu, että nämä sosiaaliset mediatkin on ihan alustoina jollain tavalla vähän polarisoitunut sukupuolen mukaan. Ei se ihme ole. Siis tämä nyt menee tällaiseksi stereotyyppiseksi maalailuksi. Siis ihan disclaimerina tähän pohjalle ennen kuin sanon, mitä sanon, mutta jos ajatellaan tällaista perinteistä poikaa, joka kasvaa, niin kyllä se niin kuin jo pienestä pitäen on havaittavissa, että pojat eroavat tytöistä tietyllä tavalla, jos ajatellaan niin urheiluharrastuksen, että miten niin kuin kundit tottuu pienestä pitäen tekemään ryhmässä jotain. Itse soitin poikkihuilua ja välttelin taklatuksi tulemista. No katso, missä olet nyt. Niin, tässä on varmaan ihan selvä korrelaatio, mutta sä oot poikkeustapaus. Soittaa mitään muuta kuin rumpuja osaa. Joo, Vesku Loirikin soitti huilua, ei se paha, mutta mä yritän sanoa vaan, että jos ajatellaan niinku sosiaalisia ympyröitä, missä pojat kasvaa, ne on niinku keskimäärin. Että vaikka kundella on siinä joukossa joku, jota välillä potkitaan päähän vaikka niinku paikallisen Alex Tubin toimesta, niin silti se reppanakin otetaan mukaan siihen ryhmään ja vaikka sille vittuillaan. Niin pitää olla joku harjoituskappale. Niin se on silti mukana ryhmässä. Sorsitaan ja luodaan hierarkiaa. Mutta sitten taas kimmoilla, niin ne ryhmät muodostuu niinku huomattavasti toksisemmin. Siis jos ajattelet tällaista perinteistä tyttöporukkaa. Yleensä naiset on tiedät, että se verbaalisesti lahjakkaampia ja sen takia miehet jää alakynteen. Siinähän se just on, kun ne puhuu paskaa siitä, joka
ei ole paikalla. Joo, siis, tämä nyt on stereotyyppistä, niin kuin varoitin, mutta siinä on niin kuin tietty ero ja siis sukupuolen on, siis, mukaan. Aina sitten 2000-luvulla on sanottu, että sosiobiologia on niin kuin sellainen vaarallinen ajattelutapa, jota ei saisi tieteeksi edes kutsua. Ja koko se sellainen ajattelutapa, että sosiaalistumisen ja kulttuurin lisäksi niin meillä on niin kuin biologisia drivereita, että pikkupojat kun ne ottaa kepin, niin ne heti leikkii, että se on ase. Joo. Nykyisin pyssy, varmaan kivikaudella keihäs, ja aina pitää viskoa asioita ja kilpailla siitä, että kuka osuu maaliin ja näin edelleen. Niin tämä on ollut niin pahasti pois muodista, että itse asiassa tiedeyhteisössä on ollut vallollaan semmoinen sosiologinen tapa ajatella maailmaa, jossa mielellään lakastaa maton alle nämä sukupuolierot, jotka saattaa näkyä yksivuotiaisvauvoissa ihan selvästi. Kyllä. Onko tämä niin kuin sosiaalibiologinen, tämä mitä kuvasit just? Joo, se missä hyväksytään, että biologialla on jokin merkitys myös niissä ilmiöissä, jotka yhteiskunnan tasolla ilmenee. Just. Siinä on semmoista ihan niin kuin tarpeellinen näkökulma. Okei, joo, siis ei yhtään huono homma, mutta sitten se, että tyttöjen ja poikien maailmassa, niin kun tuossa alun perin noi Amerikan käppyröt, mitkä esiteltiin, niin kuvastaa siis sitä, että miehet ja naiset hakee vähän niin kuin eri asioita kokeakseen niin kuin merkityksellisyyttä. Sanotaan nyt suoraan. Mm. Sanoisin se, että tässä on kyse siitä, että tytöt on woke. Mm. Ja wokeissa aika paljon myös sit poljetaan vähän niin kuin miehiä alaspäin ja siinä on vähän semmoista misandristista pohjavirettä ollut havaittavissa tässä neljännen alun feminismissä, niin onko tämä sitten vastareaktio pojilta? Mutta nyt mä menen asioiden edelle. Joo. Täällähän meillä asiantuntijat tarjoavat selityksiä, joista ensimmäinen on tietenkin korona. Joo. Yleensä pitää aina vaan sanoa korona. Mutta siis tässä sanotaan, että selitystä on haettu sosiaalisesta mediasta, joka jakaa ihmisiä omiin kupliinsa. Aikaa vietetään somessa eri tiloissa eikä keskustelua synny. Tähän okay. Vähän viittasin tässä Instagram-YouTubeen. Ainakin osittain vaikuttaa ehkä. Sitten sanotaan, että samoin MeToo-liikettä ja sen vastareaktiota sekä yhtenäiskulttuurin hajoamista on tarjottu vastaukseksi. Eli jos tässä nyt jotain voi sanoa, niin sosiologit on edelleen ihan kujalla. Mistä tämä johtuu? Heitellään vaan tämmöisiä meriselityksiä, sen takia mä sen koronan nyt tarjosin. Yleensä sitä pitää tarjota. Niin, totta kai se on tarjottava, mutta tämä tuntuu siltä, että kun muutenkin yhteiskunnassa, jos katsoo Amerikan rajaa, mitä siellä on tapahtunut, muuten puhuttiin viime viikon lopulla Podimo-jaksossa siitä, käypä tsiikaamassa se, ota linkki haltuun, mutta siellä on Texasin raja aika ihmeissään, ihmisiä tulee, osa puhuu jopa sisällissodan mahdollisuudesta, kun Washington ja Texas ottaa niin kuin erää keskenään, niin eteen tässä nyt vaan olisi mahdollista siis sillä lailla, että samassa taloudessa niin asuu kaksi niin kuin elokuvassa vihollinen vuoteessa. Siis. Niin, tässä voi tulla sellainen jakolinja, joka ehkä sen woke-ideologian mukaisesti tulee mustien ja valkoisten väliin, homojen ja heteroiden väliin ja miesten ja naisten väliin. Niin olisiko tässä nyt sellainen havaittavissa jonkinlainen railo? En tiedä. Ei, mutta hajota ja hallitse on tämä taktiikan nimi. Pahalta tuntuu, mutta onneksi tämä ei ole kaikki niin mustavalkoista. Esimerkiksi, jos mä saan sen verran vielä puffata, kaffepaussiohjelma, jossa maanantaina, muistaakseni se oli tämän viikon maanantaina, niin Johanna kertoi, että miten miehelle syötetään sen omat pallit. Te haluatte katsoa sen. Se on mielenkiintoinen. Ja ehkä se olisi hyvä, että tämä ero ei olisi näin suuri, että ollaan ihan niin kuin eri sivuilla, koska se sitten vaikeuttaa lasten tekemistä ja kuulemma näitä lapsia syntyy nyt jo liian vähän. Mutta jäädään odottelemaan viisaampia tulkintoja. Koska? Kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Mene, elä vähän enemmän. 2/3 kuulostaa paremmalta palmun alla. Apollo-matkat hoitaa.